K-City Market Koivukylä täyttää toiveesi. Antti Reinikäinen tässä mun vieressä ja sä oot tämän paikan kalamestari. Joo, pidät kyllä. huolta tästä upeasta kalatiskistä. Kyllä. Nyt meillä on raaka-aineena kuhafile. Onko tämä kuha sulle tärkeä kala? No, kuha on kyllä näistä suomalaisista ihan ykkönen mun mielestä, että ahve ja kuha, serkukset, erinomaisia molemmat, todella hyvän makuisia, vähän rasvasia, erinomaisia, etenkin juhlaruuan laittoon ja miksei järkänä. Hyvä. Mites kuhafileissa on vähän hankala, että pienet pystyruodot. Näytä nyt ammattilaisena, miten ne poistetaan. Joo, eli kuhaan niin ahvenkaloihin jää tähän keskelle tää lihaspiikkirivi, mutta tää on tosi yksinkertainen poistaa ihan parilla viillolla. Joo. Silloin lastenkin on turvallinen syödä eikä tarvitse pelätä, että ruoto jää kurkkuun. Eli täältä leikataan V-viilloilla, sen ruodon tuntee tuossa ihan pinnassa. Näin, ja täältä tulee tämmönen vetskarinomainen rivi. Ja tässä on nyt kaikki kuhafileen ruodot tässä pienessä palassa. Täällä meillä on ihan ruodoton kuhafile. Se lähti nätisti ja nyt me lähdetään täyttämään näitä kuhafileitä. Mikä se on teidän kaupan semmoinen bravuri oikein, mitä te käytätte? No, helppo, mielonmakuinen kuha, tuore juusto, tuoreet yrtit, hyvä Joo. suola. Okei, niin tuo on tärkeää, on hyvä suola. Se on Eli suola pitää erinomainen aina tärkeä. muistaa. Eli mä ajattelin nyt, mä teen silleen, kun sä sanoit, että pistää vähän suolaa ensin. Sen jälkeen käytetään tämmöistä kantarellituorejuustoa. Joo, se on erinomainen. Ja vähän ruohosipulia, onko näin? Kyllä. Ja aina kun kuhafileitä täyttää, niin mä ainakin on tottunut ravintolassa siihen, että täytetään aina tuo nahkapuoli. Eli keskellä mä laitan nyt ruohosipulia ja tää alkaa ollakin sen jälkeen valmis. Mitäs muita täytteitä te käytätte näissä? Tosiaan erilaiset tuorejuustot nyt syksyllä. Joo. Tuore sieni, paistettu sieni on erinomainen. Joo. Tosi hyvä. Teidän tiskiltä löytyy monenlaista muutakin tavaraa, että onko siellä tommosia juhlakautia, jos ajatellaan pikkujouluja tai jouluaikaa, ylioppilasjuhlia ynnä muuta, niin mitäs herkkuja silloin löytyy? Joo, me tosiaan yritetään auttaa asiakkaita saamaan hienot juhlat. Muun muassa kraavatut siijat, lohethan sopii erinomaisesti juhlaherkuksi. Erilaiset kalapuolivalmisteet sopii hyvin, rapusalaatteja, erilaisia lohiviettelyksiä, niin poispäin. Niistä tulee helpot, hyvänmakuiset juhlat. Mistä teidän kalat tulee tänne? Onko teillä joku tietyt toimittajat? Joo, tietenkin lähitoimittajia suositaan, mutta että taataan saatavuus koko vuoden, niin tietenkin koko Suomi on sitten hankinta-alueena. Okei. No miten Antti tällainen hieno rulla kannattaisi valmistaa ruuaksi? No, tää on tosi yksinkertainen ja helppo valmistaa, eli laitetaan rulla vaan folioon, uunissa on 200 astetta, noin 15 minuuttia, ei yhtään pidempää. Joo. Se ikään kuin höyryttyy, sieltä tulee tosi mehukas ja hyvä. Onko niin, että tämä foliointikin tehdään täällä kaupassa? Kyllä, me olemme täyden palvelun kalakauppa. Me olemme täällä teitä varten.